Hyvää aamupäivää teille kaikille ja tervetuloa toisille lapepäiville täällä keväällä. Ja niin paikalla olijatte, kun sitten siellä verkon välityksellä osallistuvat tähän päivään. Nämä päivät on pikkusen erilaiset, kun on, meillä on tavallisesti lapepäivät olleet. Yleensä meillä on ollut ensimmäinen päivä seminaaripäivä ja sitten toinen päivä työpäivä. Mutta tällä kerralla me mennään kahdella seminaaripäivällä, joka on oikeastaan ihan hyvä, että me saadaan näitä isoja asiakokonaisuuksia vietyä eteenpäin. Oikeastaan mä menen hiukan taaksepäin. Meidän työyksikkö muutti tuossa hetki sitten uusiin tiloihin. Ja muuttaminen on pakkaamista, purkamista, päättämistä siitä, mitä otetaan mukaan ja mitä ei. Ja samalla kun mä seuloin niitä kaikkia mahdollisia materiaaleja, mitä siellä on, niin sieltä löytyi tämmöinen raportti, lasten, nuorten, hyvinvoinnin ja terveyden neuvottelukunnan raportti vuodelta 2013. Hyvinvointia useammille, lasten ja nuorten palvelut uusiutuvat. Raportin luku 3 käsitteli palvelukokonaisuuksia ja palvelujen porrastamista tuen tarpeiden mukaisesti. Ja siinä oli 6 toimenpideehdotusta. Yksi ehdotuksista oli painopisteen siirtämisestä, korjaavista palveluista ehkäisevään työhön ja että pitää seurata palvelujen vaikutuksia ja kustannuskehitystä. Tämä varmaan rupeaa kuulostamaan aika tutulle tämä kaiken kaikkiaan. Sitten siellä toinen ehdotus oli tavallaan siihen, että palvelut järjestetään asiakaslähtöisenä palvelukokonaisuutena, jossa toteutuu hallintokuntien sekä perus- ja erikoistason välinen yhteistyö. Lisäksi oli yksi toimenpideehdotus, että palveluverkostojen tehtävänä on tukea kasvu- ja kehitysympäristöjä sekä oikeastaan se, että palvelujen vaikuttavuutta parannetaan varhentamalla, kohdentamalla ja porrastamalla tukea ja hoitoa. Sekä oikeastaan toimenpideehdotuksena on myös se, että lasten ja aikuisten palveluista sitä yhteensovittamisesta huolehditaan. Ja palvelujen yhteensovittaminen onnistuu monialaisen yhteistyön ja verkostotyön avulla, oli se viimeinen 6. kohta. Eli tämä on hyvin samankaltaista työtä, mitä me ollaan tällä hetkellä tehty. Ja oikeastaan kun mä ajattelin, että kun taaksepäin katsominen joskus helpottaa oikeastaan sitä, että pystyy näkemään, kuinka paljon työ edistyy. Ja oikeastaan noin 2013 kirjatut ehdotukset on oikeastaan aika paljon sellaisia asioita, jotka sisältyy tällä hetkellä tähän LAPE muutosohjelmaan kaiken kaikkiaan. Ja niitä on mun mielestä viety aika lailla vahvasti eteenpäin myös tämän LAPE-muutosohjelman aikana. Ja sitten mä ajattelin, että ihan itse LAPE-muutosohjelmasta, kuinka se nyt oikeastaan jatkossa etenee, niin mä ajattelin, että voisitko sä Hanne tulla muutaman sanan sanomaan siitä, että kuinka me jatketaan tavallaan tämän LAPEn kanssa nyt tavallaan eteenpäin sitten. Et mä ajattelin, että nyt on kuitenkin LAPEn kakkos, tai oikeastaan viimeinen vuosi menossa, 2018, mutta tämähän on pysyvä muutos, on se ajatus täällä takana koko ajan. Niin mä ajattelin, että tutkohan ne muutamalla sanalla kertomaan, että miten tätä viedään eteenpäin sitten vielä. Kiitos Arja ja huomenta kaikille. Meillä on tänään täällä ja samoin myös huomenna katse tulevaisuudessa myös. Toisaalta tehdään tänään tilannekatsausta siinä, että missä mennään tällä hetkellä, mitä on jo saatu aikaiseksi, mutta sitten katse on tulevaisuudessa, että miten tästä eteenpäin. Kuten myös huomenna, kun mietitään, että miten tuleva sivistyskunta on lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena. Samaa keskustelua, tämmöistä tilanne- ja tulevaisuuskatsauskeskustelua kävimme viime viikolla pidetyillä hankejohdon päivillä, missä on muutosagentit ja projektipäälliköt. Sekin keskustelu oli sillä lailla mielenkiintoisella tavalla kaksijakoinen, että toisaalta oli iloa paljon ilmassa siitä, että LAPE on edennyt, paljon tuloksia on jo saatu. Ja sitten yhtä aikaa oli vahva huoli,
siitä huolimatta, että oltiin huhtikuussa ja ulkona oli keväinen ilma, niin keskusteluissa eli vuoden loppu ja huoli siitä, että miten Lape käy, kun tämä kärkihankekausi loppuu. Ja se on sinällään ymmärrettävä huoli. Ihan samaa huolta on kannattu täällä kansallisella tasollakin mietitty, että mitä on ne tukitoimet, tai niin kuin nykyään käytetään termiä siltaustoimet, joilla me turvataan se, että Lape jatkuu, että kehittämistyö jatkuu ensi vuonna ja senkin jälkeen. Eli miten muutoksesta tehdään pysyvää. Joihinkin näihin meidän siltausesityksiin mehän olemme jo saaneet vastauksen. Me tiedämme, että tulemme toteuttamaan Lape-akatemiat alkaen tästä syksystä ja jatkuen kevääseen 2020. Me tiedämme, että yksi lapsi yhteinen suunnitelma kehittämistyö nyt lähtee liikkeelle todenteolla ja sitä lähdetään tekemään. On monenlaisia, mutta toki on myös ihan keskeisiäkin siltauselementtejä, joihin meillä ei ole vielä lopullista vastausta. Ja varmasti tämä jotenkin herätti sen huolen ja sen keskustelun, että kun Lape loppuu. Mutta itse asiassa on tärkeää muistaa, että Lape ei lopu. Ihan niin kuin Arja tuossa muuttaa tehdessään oli löytänyt esille dokumentin vuodelta 13, kun se oli, jossa oli samat elementit kuin nyt sitten, mitä Lapessa toimeen pannaan. Ihan samanlailla meillä on jo todella merkittyjä, lukkoon lyötyjä ja linjattuja asioita, jotka tietyllä lailla isossa kuvassa takaavat Lapen jatkuvuuden. Hallitus linjasi kehysriihessään, että lapsistrategiaa ryhdytään valmistelemaan. Se on todella tärkeä Lapen jatkuvuuden näkökulmasta. Samoin siellä kehysriihessä oli esillä Juho Saaren eriarvotyöryhmän loppuraportin monet toimenpiteet, joita niin ikään linjattiin jatkuvaksi. Niissä jatketaan ihan samalla asialla ja saman työn äärellä kuin mitä Lapessakin tehdään eriarvoisuuden pysäyttämisen äärellä. Ja totta kai ymmärrän, että kun nämä ovat sellaisia hyvin isoja elementtejä, isoja välineitä, jonka avulla semmoista Lapen isossa kuvassa tapahtuvaa muutostyötä jatketaan, niin on huoli myös sitten siellä ikään kuin kuntatasolla, miten turvataan ikään kuin se kehittämistyö, joka siellä nyt on käynnissä, niin sen jatkuvuus. Lapen hankejohdon päivillä sen keskustelun lomassa tuli monia ideoita ja esimerkkejä siitä, että millä sitä kehittämistyötä voidaan sillata, minkälaisia asioita voidaan tehdä ja varmistaa tämän vuoden aikana. Ja minusta on todella tärkeää, että varmaan tämänkin päivän aikana, etenkin iltapäivän keskusteluissa, nostetaan esille niitä esimerkkejä ja ideoita, miten me kukin omalla toiminnallamme voimme varmistaa sitä, että siellä kehittämistyö jatkuu. Ihan ensimmäinen on varmasti se tämä verbaalinen viesti siitä, että Lape ei lopu, vaan Lape loppuu. Lape ei lopu, vaan Lape jatkuu. Mutta myös sitten tämä päivä muun muassa on meille mahdollisuus jakaa niitä ideoita ja ajatuksia siitä, että kuinka me sen turvaamme. Eli toivotan siinä mielessä kaikille idearikasta päivää.